Alun soraistettu polku vaihtuu pian pähkinälehtoon, jonka halki virtaa kaunis puro. Sorlammen luontopolku kiertää suurimmaksi osaksi luonnonsuojelulla alueella ja takuulla yllättää sinut. Pienet suot ja kauniit lammet siivittävät askeleet innostuneena eteenpäin. Polun läheisyydestä löydät Hidenkirnuja ja Sorlammen rannasta upealta paikalta keittokatoksen. Polun varren maisemat kilpailevat Nuuksion tunnetuimpien reittejen kanssa kauneudessa. Keittokatoksen jälkeen pääset ihailemaan Sorlampia kallioiden päältä, ennen kuin saavut hiiden pesälle. Uskallatko kurkistaa sen sisälle? Sorlammen luontopuolella kohtasin huomattavasti vähemmän ihmisiä, mitä Nuuksiossa.
Sorlammen loitopolulla on pituutta noin 5 kilometriä. Se on keskivaltavan reitti. Paikoitellen kivikkoinen ja juurakkoinen. Itse aloitin retken Nuuksiontien varrella parkkiksella. Anna Sorlammen luontopolulle mahdollisuus. Se nimittäin voi yllättää sinut. Painahan peukkua jos tykkäsi. Eikä tuo kanavan tilannekaan ole kielletty.